Nyt kun ollaan tässä Assan stepeillä ja Willi kun ihan kertakaikkisesti pyysi jonkun näköistä kuvamateriaalia, niin jos mä nyt tämän flipin tästä vedän päälle, niin se on semmonen juttu, että otetaan kavereiden kanssa parit Bischofenit tuolta temppukassista ja naatetaan. Joo. Vittu mikä flippi. No niin, Bischofenin luvattiin, niin Bischofenia vedetään. Siitä saadaan, mitä tilataan. Mullakin oli. Valsu tarjoaa. No niin, se on sitten valsu lipille. Voi! Joko tsaukki taukki tai houki douki maistuu tässä. Bischofenissa joko tsaukki taukki tai houki douki. Ja vittu pystyy sanoa sen vielä niinku ihan selvin sanoin. Kyllä. Surullinen ilta.